Joo, ja kiitos kutsusta ja kiitos myös edellisille puhujille erityisesti, tai ainakin tässä etiikkasessiossa siinä tuli paljon sellaista mielenkiintoista aineistoa, joka liittyy siihen, mitä mä aion sanoa tänään. Eli me kaikki toivon mukaan ollaan moraalisia toimijoita. Eli suurin piirtein se tarkoittaa sitä, että me kyetään huomioimaan moraalisia ja moraalisesti relevantteja seikkoja silloin, kun me päätetään, mitä tehdään. Tämä on siitä hyvä, että jos meillä ei olisi tällaisia kykyjä, niin me tehtäisiin vielä enemmän väärin, mitä me tosiasiassa tehdään, eikä meitä voisi edes pitää siitä vastuullisena. Moraalinen toimijuus on siis tärkeää. Mutta mitä se tarkkaan ottaen vaatii? Voiko sellaista luoda ehkä keinotekoisesti? Yksi tapa vastata tämän tyyppisiin kysymyksiin tuli esille filosofi Paul Grisin kirjoituksessa 70-luvulla. Ja Grice esitti, että jos me halutaan ymmärtää, mikä on toimijuudelle ylipäänsä tärkeää, niin me voidaan rakentaa tietysti vain mielikuvituksessa tiettyjen periaatteiden mukaisesti tietynlainen olento tai oikeastaan sarjaolentoja, yksinkertaisesti monimutkaiseen, jotka voi toimia mallina tosiasiallisille olennoille. Grice siis ehdotti, että tällainen mielikuvitusolentojen ajatteleminen voi olla hyödyllistä, jos halutaan tietää, mikä on mahdollista ja mikä on välttämätöntä toimijuudelle. Mutta miksi tyytyä mielikuvitukseen? Jos me voitaisiin aidosti rakentaa toimijoita tai moraalisia toimijoita, niin voitaisiin ymmärtää moraalista toimijuutta aivan uudesta perspektiivistä. No, 70-luvulla sellainen oli tietenkin ihan puhdasta skifiä, mutta nyt ollaan opittu mallintamaan älykästä toimintaa ja hahmottamista aivan uudella tavalla. Vaikuttaa todennäköiseltä, että varsin läheisessä tulevaisuudessa voimme delegoida monien tarpeiden tyydyttäminen koneille, jotka hoivaavat, hellivät, kuljettavat, jopa puolustavat meitä ja fiksusti ja palautteesta oppien. Ja samaan aikaan pilvipalveluissa piilottelevat algoritmit tekee päätöksiä luotoista ja avustuksista ja tuputtaa meille uutisia ja mainoksia. On luonnollista ajatella, että kun me toimimme yhä enemmän vuorovaikutuksessa näiden yhä itsenäisempien tekoälyjärjestelmien kanssa, olisi meidän oman edun mukaista, jos ne huomioisivat moraalisia tekijöitä ratkaisuissa. Tekoälyoptimistit ovat sitä mieltä, että koneesta voi tulla jopa meitä moraalisesti parempia, muun muassa sen takia, että ne tunteet ei häiritse niiden toimintaa sillä tavalla kuin ihmisten. Törmäsin sattumalta tätä esitelmää valmistellessa niitä seuraavaan katkelmaan Rachel Kaskin romaanista Transit, joka kai ilmestyy suomeksi tänä vuonna. Tämä on mun oma suomennokseni. Ystäväni, joka oli masentunut avioeronsa jälkeen, oli hiljattain myöntänyt, että häntä usein liikuttivat kyyneliin asti automatisoidut äänet junissa ja busseissa, jotka vaikuttivat olevan huolissaan siitä, että hän kulkisi pysäkkinsä ohi. Hän kertoi tuntevansa jotain aidosti rakkauden tapaista sitä naisääntä kohtaan, joka opasti häntä autoa ajassa niin paljon omistautuneemmin kuin hänen vaimonsa oli ikinä tehnyt. Hän sanoi, että olemme keränneet valtavasti kielenkäyttöä ja tietoa elämästä, ja on voinut käydä niin, että valeinhimillisyydestä on tullut alkuperäistä syvempää ja valmiimpaa suhteisiin, että koneelta voi saada enemmän hellyyttä kuin kanssaihmiseltä. Mekanisoitu käyttöliittymähän tiivistää monta ihmistä, ei vain yhden. No, tämä Kaskin kertojahahmon keskustelukumppani on toki tällainen tragikoominen hahmo, jota tosikkofilosofin on helppo syyttää projisoinnista ja antropomorfismista. Mutta monet meistä ovat pessimistejä yleisemminkin keinotekoisen moraalisen toimijuuden suhteen. Liityn itsekin tähän kuoroon, mutta koitan myös hieman pohtia, että mitä eettisyys sitten vaatisi tekoälyohjelmien valmistajilta ja käyttäjiltä, sikäli kun vastuuta ei voi siirtää koneelle. Aloitan puhumalla ehkä hieman pedantistikin tästä moraalista toimijuudesta ylipäänsä ja siirryn sitten sen jälkeen tällaisen tekoälytoimijuuden ja ehtoihin ja vaihtoehtoihin. Okay. Eli aloitetaan siis tästä moraalista toimijuudesta yleensä. Ja yksi olennainen erottelu tässä näin, mikä täytyy heti tehdä, on se, että me käytetään termiä moraalinen ylipäänsäkin ja myös tässä yhteydessä sekä kuvailevasti että arvottavasti.
tässä kuvailevassa mielessä moraalisen toimijan vastakohta ei ole moraaliton toimija, vaan sellainen toimija, joka ei kykene ajattelemaan moraalisti tai toimimaan moraalisen ajattelun mukaan. Eli esimerkiksi Eichmann oli moraalinen toimija tässä mielessä, kuvailevassa mielessä, karkeasti siksi, että hänellä oli oma moraalikoodinsa ja jossain määrin sitä noudatti. Tietenkään tässä arvottavassa mielessä hän ei ollut moraalinen, koska ne teot, mitä sen koodi kehotti tekemään, oli osittain hirveitä. Kun mä puhun ilman määreitä, niin mä puhun nimenomaan tässä kuvailevassa mielessä tällä kertaa. Okay. No, mikä ylipäänsä erottaa toimijat niistä, jotka ei ole toimijoita? No, yksi olennainen piirre tässä näin on se, että toimijat on tavoitteellisia. Ne ei vain vuorovaikuta ympäristönsä kanssa sillä tavalla kuin joku ruostuva rauta esimerkiksi, vaan jollakin tavalla, ja mä olisin valmis sanomaan näin, että ne asettaa päämääriä ja tavoittelee niitä päämääriä riittävän hyviksi uskomillaan keinoilla. Voidaan ehkä mielekkäästi sanoa, että sokeria kohti hakeutuvat bakteerit toimivat, mehän tästä puhuttiin eilen, mutta tässä tapauksessa se teon ja tapahtumisen rajaviiva jää aika hämäräksi. Ehkä toimijuudessa voi erottaa erilaisia asteita tai jonkinlaisen jatkumon. Ja sitten niin kuin vahvemmassa mielessä toimijat on sellaisia, jotka jollain tavalla representoi ympäristöä ja päämääriä ja keinoja niiden saavuttamiseen. Ja nämä representaatiot ja niiden sisältönsä mukaisesti aiheuttaa ruumiin ja mielen liikkeitä. Esimerkiksi rotat kykenevät tällaiseen tavoitteelliseen toimijuuteen laboratoriokokeiden valossa ja kenties jopa astetta pidemmälle menemään tällaiseen suunnitelmalliseen toimijuuteen, johon kuuluu kyky representoida ajallisesti erillisiä, etäisempiä päämääriä ja monivaiheisia keinoja niiden saavuttamiseen. Ja myöskin pidättäytyä muiden halujen tyydyttämisestä silloin, kun ne estää tällaisten kaukaisempien päämäärien saavuttamista. Eli suunnitelmallisuus edellyttää jonkinlaista itsehallintaa tai itsehillintää. Luin sellaista mielenkiintoista artikkelia nimenomaan rotista, jossa väitettiin, että rotat tuntee katumusta silloin, kun ne sortuu tällaiseen helppoon palkintoon, kun jos ne olisi niin itsehillinnällä päässyt vielä parempaan. Ilmeisesti siellä aivoissa tapahtuu ihan vastaavanlaisia aktivointeja samassa kohdassa, mitä ihmisillä silloin, kun ne tuntee katumusta. No, mitä tällaiseen pelkkään toimijuuteen tai suunnitelmalliseen toimijuuteen siis pitää lisätä, jotta saataisiin moraalisia toimijoita? No, on tietysti ilmeistä, että moraalisen toimijan täytyy kyetä jollain tavalla arvioimaan ja ehkä itsenäisesti arvioimaan mahdollisia päämääriä ja keinoja ja tehtävä niin sellaisella tavalla, joka huomioi jotenkin moraalin vaatimukset tai ainakin moraalin vaatimukset sen toimijan omasta näkökulmasta. Ja lisäksi tällä arvioinnilla on oltava oikeanlaatuinen tai oikeansuuntainen merkitys sille, että mitä se toimija tosiasiassa tekee. Kun tätä lähdetään määrittelemään tarkemmin, niin mä luulen, että hedelmällistä lähtee sellaisista seikoista, jotka moraalin näkökulmasta puoltaa jotain tietynlaista toimintaa, eli moraalisista perusteista tai moraalisesti hyvistä syistä. Esimerkiksi se, että lapsen tönäiseminen kiireessä pois tieltä tuottaisi vaaratilanteen viattomalle, on peruste olla tekemättä sitä. Voidaan myös sanoa, että se lapselle aiheutuva vaara antaa perusteen olla tönäsemättä. Tästä puhetta vastaan on se hyöty, että se auttaa erottamaan kaksi tosiasiaa. Yhtäältä sen empiirisen faktan, että tietty teko aiheuttaa lapselle vaaraa, ja toisaalta sen moraalisen seikan, että vaaran aiheuttaminen lapselle puhuu tätä tekoa vastaan. Eli mä kutsun tätä ensimmäistä asiaa moraalisti relevantiksi seikaksi. Eli ne on niitä tosiasioita, jotka antaa perusteita silloin, kun ne vallitsee. Ja sitten mä puhun perustetotuuksista, kun on kyse tästä korkeamman tason tosiasiasta, siitä, että tietty ei-normatiivinen tosiasia antaa perusteen tehdä teko. Ja on tärkeää erottaa sen takia, että on täysin mahdollista tunnistaa yksi näistä tunnistamatta toista. Ja sillä on paljon relevanssia moraaliselle toimijoille, kuten tullaan näkemään. Okei. Toinen olennainen erottelu liittyy siihen, että kuinka nämä moraalisesti relevantit seikat voi vaikuttaa meidän toimintaan. Me voidaan reagoida havaitsemiimme tai kokemiimme asioihin ilman, että mitenkään pidetään niitä perusteina.
Viimeaikainen sosiaalipsykologinen tutkimus on korostanut, että tällaisella seikolla saattaa olla yllättävänkin suuri vaikutus meidän toimintaan. On väitetty esimerkiksi, että ihmisen nimi vaikuttaa tilastojen valossa se ammatinvalinta. Siis englanniksi Dennis-nimiset tyypit on hammaslääkäreitä keskimääräistä useammin kuin Dennis ja dentist kuulostaa samalta. Ja väitetään, että tiettyjä asioita, tällainen tiedostamatta ajattelemaan virittäminen, eli priming, saa esimerkiksi ihmisen pidättäytymään epärehellisyydestä. Niin kuin tiedätte, nämä valvovat silmät tuolla laitoksen keittiössä niin, että ihmiset ei jätä tiskaamatta tai ei jätä maksamatta kahvimaitoja tai mitä lieneekin. Okei. No, ja kenties myös silloin toimitaan sellaisten asioiden mukaan, joita ei pidetä perusteena, kun toimitaan heikkotahtoisesti, eli omaa arvostelmaa vastaan. Aina näin ei kuitenkaan ole. Ei mennä siihen tarkemmin. Tämä on yksi tapa, millä tavalla tosiaan voi vaikuttaa meidän toimintaan. Toinen tapa on se, että me kohdellaan niitä perusteena. Ja joskus, tosin suhteellisen harvoin, näin tehdään eksplisiittisesti harkinnan yhteydessä. Eli ehkä mä katson lämpömittaria aamulla ja mietin, että mikä takki pitäisi laittaa päälle just tällaisessa lämpötilassa. Ja totean, että nyt on sen verran kylmä, että laitetaan ulsteri. Tämä on tietysti tällaista empiiristä tai eksplisiittistä perusteena kohtelemista. Mutta me voidaan myös kohdella erilaisia seikkoja perusteena implisiittisesti. Esimerkiksi tässä lapsen tönäisytilanteessa, jos mä kiirehdin kadulla, ei mun tarvii missään vaiheessa tietysti pysähtyä harkitsemaan, että tönäisenkö tämän lapsen pois tieltä vai en. Mutta siitä huolimatta voi olla totta, että mä kohtelen sille lapselle aiheutuvaa vaaraa perusteena olla tönäisemättä. Tämä näkyy muun muassa sellaisista taipumuksista, jotka toteutuu todenvastaisissa tilanteissa. Eli jos mä vahingossa tönäisisin, niin mulla on tällä hetkellä jo taipumus pyytää anteeksi tämän tyyppistä tekoa. Jos sä tönäiset, niin mä saatan tolvaista tai kritisoida sinua. Esimerkiksi näin. Eli tällaisessa tilanteessa se lapselle aiheutuva haitta ei ole vaan selittävä kausallinen syy sille, minkä takia mä en tönäise, vaan myös itseni hyvänä pitämä peruste sille. Okei. Meidän päämäärän takia tässä näin on olennaista erottaa nimenomaan moraalisena perusteella kohteleminen, perusteena kohtelemista yleensä. Ja mä edustan sellaista kantaa, että moraaliset perusteet liittyy olennaisesti niin sanottuihin reaktiivisiin asenteisiin, kuten suuttumukseen, halveksuntaan, kiitollisuuteen, syyllisyyteen, häpeään, ylpeyteen ja niin edespäin. Esimerkiksi Edward Westermarck ja Peter Strawson ovat korostaneet, että moraalisen ajattelun funktio on nimenomaan tällaisten asenteiden ohjaaminen ja ilmaiseminen ja sitä kautta toimintaan vaikuttaminen. Eli jos mä esimerkiksi näen jonkun toimivan tavalla, jota vastaa mun mielestä riittävä moraalinen peruste, niin mä oon taipuvainen kielteisiin reaktiivisiin asenteisiin tätä henkilöä kohtaan, tai ainakin näiden asenteiden pitämiseen sopivana tällaisessa tilanteessa. Okei. No on houkuttelevaa ajatella, että me voitaisiin olla moraalisia toimijoita, niin meidän täytyy kyetä tunnistamaan moraaliset perusteet ja huomioida ne oikein toiminnassa, niin kuin sanottiin. Mutta tätä voi erotella hieman tarkemmin noiden edellisten seikkojen valossa. Tämä on tässä kuusi erilaista toimijaa. Kaikki toimii tässä tilanteessa, jossa on lapsi, joka kävelee hitaasti kiireisen aikuisen edessä jossakin tiellä. Siellä on joku rakennustyömaa, sitten ei pääse ohi. Mulla on hirveä kiire, mä oon taas myöhässä jostain ja niin kuin, on niin kuin, pääsisin nopeammin tönäisin siihen kadulle. Okei. Eli tässä on kuusi eri toimijaa. Ailo tönäisee lapsen kadulle, koska hän kärsii harhoista ja luulee lasta demoniksi, ja hänellä on pakko meille päästä demoneista eroon. Ben tönäisee lapsen kadulle, koska hän luulee virheellisesti, että se on lapsesta kivaa, eikä ole vaarallista. Cersei tönäisee lapsen kadulle, koska hänestä meillä on hyvä syy satuttaa lapsia. Desi jättää tönäisemättä, koska hänellä on tiedostamaton taipumus vältellä toisten satuttamista. Elina jättää tönäisemättä, koska lapsen takki on luminen, eikä hän halua kastella kalliita nahkahanskoja. Ja Frank jättää tönäisemättä siksi, että se aiheuttaisi lapselle vaaratilanteen. Okei. No, oletetaan, että tässä tilanteessa lapsen tönäiseminen kadulle on moraalisesti väärin.
Eli tässä tapauksessa Ailo ja Ben toimii moraalisti väärin. Osittain siksi, että niillä on virheellinen uskomus tästä moraalisti relevantista seikasta. Sen sijaan Cersei toimii väärin, koska heillä on virheellinen uskomus perustetotuudesta. Desi toimii oikein, mutta vain, tällaisen vain kausaalisesti vaikuttavan tekijän takia, stipuloidaan näin. Elina toimii oikein väärästä syystä ja Frank toimii oikein oikeasta syystä. Okay. Mä kutsun näitä edellisellä kalvolla punaisella merkittyjä toimijoita väärintekijöiksi ja vihreällä merkittyjä oikeintekijöiksi. Ja on tällaisia kattotermejä henkilöille, jotka toimii väärin tai oikein, riippumatta siitä, minkä takia ne tekee niin. Jos Ailo säännöllisesti ja ilman omaa syytään kärsii tällaista vakavista harhoista ja pakkomielteistä, niin hän ei kykene vastaamaan moraalisiin perusteisiin, eikä häntä voi pitää moraalisesti vastuullisena toimijana. Ben ja Cersei sen sijaan ovat todennäköisesti kykeneviä toimimaan oikein, jos he vaan käyttävät asianmukaisesti kykyjä muodostaa empiirisiä uskomuksia tai moraalisia uskomuksia. Ja ovat sitten moraalisesti vastuussa tästä väärästä toiminnasta, ellei sille ole jotain anteeksiantoperustetta. No, meitä tässä kiinnostaa meidän aiheen näkökulmasta erityisesti nämä oikeintekijät. Jostain syystä tämä sana oikeintekijä puuttuu suomen kielestä ja englannista ja muistakin mun tuntemista kielistä, mutta mä yritän sen nyt tuoda tähän kieleen. Voi olla, että tavalliset moraaliset toimijat toimii joskus moraalisesti hyväksyttävällä tavalla syistä, jota he eivät tiedosta. Mutta entä jos Desi tuossa edellisessä tilanteessa säännöllisesti tekee oikein vain siksi, että sellaiset tilannetekijät, joita hän ei tunnista, sattuvat vaikuttamaan häneen niin? On täysin mahdollista, että olisi oikein tekijöitä, jotka ei kykene moraaliseen ajatteluun, tai siltä ainakin vaikuttaa. Voi sanoa, että Desi vastaa tähän aitoon moraaliseen perusteeseen de re, mutta ei de dicto, eli kohtelematta sitä moraalisena perusteena. Mikäli taas Elina toimii säännöllisesti tässä kuvatulla tavalla, eli tekee oikein siksi, että se sattuu hänen näkökulmastaan lankeamaan yhteen hänen oman etunsa kanssa. Hän on todennäköisesti moraalinen toimija, joka tekee oikein väärästä syystä. Ja näin sanoissa mä oletamme, että hän kykenisi toimimaan toisinkin, tunnistamaan niitä perustetotuuksia. Jos sen sijaan hän on aidosti sokea muille kuin omaa etuaan koskeville perustetotuuksille, kuten jotkut psykopaatit kenties ovat, ei häntäkään voi pitää moraalisesti vastuullisena. Kuten Kant erityisesti korosti, on merkittävä ero sen välillä, että toimitaanko me moraalivaatimusten mukaisesti vai niiden ohjaamina. Moraaliset toimijat ainakin kykenee tähän jälkimmäiseen myöskin. Mutta tällaiset pelkät oikeintekijät kykenee vain ensimmäiseen. Frank on tietenkin esimerkki hyvästä moraalista toimijasta tässä näin, joka suhteessa. Okay. No, mitä moraalinen toimijuus siis vaatii näiden edellisten huomioiden valossa? Ja ainakin sitä, että kyetään kokeilemaan joitakin seikkoja moraalisena perusteena ja toimimaan niiden mukaisesti. Toisella tavalla ja kenties hieman harhaanjohtavastikin sanottuna täytyy kyetä erottamaan moraaliset säännöt ei-moraalisista säännöistä ja noudattaa niitä ainakin jossain määrin. Ja kuten jo tuossa aikaisemmin vihjasin, niin mun nähdäkseni se mikä on leimallista nimenomaan moraalisille perusteille ja säännöille on se, että ne liittyy näihin reaktiivisiin asenteisiin. Ja siinä on kaunis lainaus Humeilta, joka korostaa sitä, että silloin kun puhutaan moraalista reaktiivista asenteesta, niin silloin ainakin tavoitellaan jotenkin tällaista yleispätevää näkökulmaa, eikä pelkästään niin kuin, katsota asiaa omasta näkökulmasta. Eli tällainen moraalinen kohtelu ilmenee siis siinä esimerkiksi meidän omalla kohdalla, että jos me toimitaan tavalla, jota me itse pidetään väärin, niin sitten meillä on taipumus tuntea syyllisyyttä. Ei tietenkään välttämättä sitä tunneta, mutta ainakin jonkinlainen taipumus siinä täytyy olla. Eli jos me ollaan moraalisia toimijoita, niin silloin lyhyesti sanottuna sillä, että tehdäänkö me oikein tai väärin, on väliä meille. Okay. Ja tietysti täytyy muistaa se, että
niin kuin yksi osa tätä moraalista toimia, että kykeneminen näihin moraalisiin arvostelmiin ja toinen sitten niiden mukaiseen toimimiseen. Ja se taas edellyttää erilaista itsehallintaa ja muuta, että on siinä mielessä kontrollissa. Tämä korostuu sen takia, että usein tällaiset moraaliseksi koetut säännöt vaatii meitä luopumaan jostain, jota me muuten haluttaisiin tehdä. No, tällaisessa moraalisessa toimijoidessa on luonteva erottaa eri asteita. Mä sanon, että on minimaalisia moraalisia toimijoita, jotka on sellaisia, jotka omaksuu periaatteensa ja asenteensa toisilta kykenemättä kyseenalaistamaan sitä oppimaansa. Eli ne ajattelee moraalisesti ja enemmän tai vähemmän toimii käsitysten mukaisesti, mutta joutuu ymmälle, jos normeilla on ristiriitaisia implikaatioita, tai jos niitä pitää soveltaa luovasti, tai jos joku haastaa puolustamaan niitä. Esimerkiksi lapset ja joidenkin väitteiden mukaan jotkut autistit kuuluu tähän ryhmään. Tällaisten minimaalisten toimijoiden moraalinen ja episteeminen kompetenssi on vaillinainen, ja sen takia ei välttämättä ole täydessä vastuussa tekemisistä. Sen sijaan sen, mitä mä kutsun täysivaltaisiksi tai itsenäisiksi moraalisiksi toimijoiksi, ne kykenee ymmärtämään, minkä takia jotkut teot on väärin. Ja tämä ymmärrys voi myös motivoida heitä asianmukaisesti. Korostan tietysti tässä sitä, että puheen sanoa, että kykenee ymmärtämään. Ei välttämättä ole niin, että kaikki ymmärtää kaikki täysivaltaiset toimijat. Ja tämän takia ne kykenee muodostamaan itsenäisiä arvostelmia, eikä ole sillä tavalla riippuvaisia toisista. Ymmärtämisen tässä relevantissa mielessä sisältyy muun muassa osien roolin kokonaisuudessa ja niiden välisten riippuvuussuhteiden hahmottaminen, jotka mahdollistaa vastaamisen kysymyksiin siitä, että esimerkiksi, että minkä pitäisi muuttua, jotta sen teon moraalinen status muuttuisi. Tämä liittyy tietysti siihen, mistä Arto tuossa aikaisemmin puhui tällaista kontrafaktuaalista selittämisestä. Otetaan esimerkiksi vaikka se, että nyrkkisääntönä on väärin kertoa rasistisia vitsejä. Ja tällä lienee jotain tekemistä sen kanssa, että se ilmentää ansaitsematonta ylenkatsetta, se ulkopuolistaa kohteita ja usein vahvistaa heihin kohdistuvia ennakkoluuloja. Mutta mitä vikaa on eriarvoisessa kohtelussa tai ylenkatseessa tai loukkaavassa käytöksessä? Ja minkä takia? Miksi nämä seikat puhuu jotain tekoa vastaan? Ja milloin kenties on hyväksyttävää kertoa rasistisia vitsejä? Itselleni jäi mieleen esimerkiksi yhden juutalaisen filosofin kertoma juutalaisvitsi, joka oli varsin hauska. Mä en sitä kerro teille. Eli jos ymmärtää, miksi teko on väärin, niin silloin osaa ainakin periaatteessa vastata tällaisiin kysymyksiin, koska on saanut tällaisen tiukan otteen moraalista totuuksista. Ennenkin sanotaan, että grasp, jotenkin saa niin kuin otteen jostain. Me voidaan erottaa karkeasti kolme filosofista koulukuntaa sen suhteen, että mitä tällainen moraalinen ymmärrys ehkä vaatii. Intuitionistit ajattelevat, että me kyetään ymmärryksellä, tällaisella yleisellä ymmärryksellä jotenkin niin kuin välittömästi tavoittamaan moraalisia totuuksia, joko yleisiä tai erityisiä. Esimerkiksi Rossin tai Audin mukaan on itsestään selvää, että lupaukset on lähtökohtaisesti pidettävä ja vahingon tekemistä vältettävä. Nämä on synteettisiä a priori totuuksia, joita ei voi johtaa mistään perustavammasta. Eikä ne ole myöskään siis käsitteellisiä totuuksia, kun ne on synteettisiä totuuksia. Niiden ymmärrystä voi kyllä edistää esimerkiksi pohtimalla yksittäistapauksia, jossa ne toteutuu. Rationalistit puolestaan uskovat, että me voimme vain järkeä käyttämällä saada tukevan otteen moraalista totuuksista. Kaikkein kuuluisimmin Kant ajatteli karkeasti niin, että järki vaatii meitä toimimaan yleiseksi lajeiksi soveltuvien toimintaperiaatteiden mukaisesti. Ja että me voidaan a priori todeta, millaiset periaatteet johtaisivat yleistettynä väistämättä jonkinlaiseen ristiriitaan, mikä tekee niistä järjen vastaisia. Viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempinä, sentimentalistit uskovat, että moraalinen ymmärrys vaatii sopivia tunnereaktioita, erityisesti jotain empatiaa tai sympatiaa toisten kärsimystä tai reaktiivisia asenteita kohtaan, ja sitten näiden tunnereaktioiden hallintaa erilaisten vinoomien välttämiseksi. Sentimentalisti on helppo selittää, että minkä takia jonkun teon ymmärtäminen vääräksi motivoi meitä olemaan tekemättä sitä, koska ollaan yleensäkin taipuvaisia välttämään sellaisia tekoja, joihin liittyy kielteisiä tunteita. Sentimentalismin viehätystä voi ehkä ymmärtää, jos ajattelee
että mitä oikeastaan vaatii vaikka tuskan tai jonkinlaisen mielipahan ymmärtäminen vääräksi. Että saa sellaisen niin kuin tukevan otteen siitä, että tai ymmärtäminen huonoksi asiaksi tai pahaksi asiaksi. Mä mukailen tässä Frank Jacksonin kuuluisaa esimerkkiä Marystä, joka ei ole ikinä nähnyt värejä ja oppii jotain uutta sitten, kun ensimmäistä kertaa tulee pois tällaista mustavalkoista huoneesta ja näkee jotain punaista. Eli tässä mun tapauksessani kyseessä on tämä Mary, ei ole koskaan kokenut nälkää eikä mitään muutakaan epämiellyttävää tilaa. Mary voi tietää mun nähdäkseni, että nälkä on itsessään huono asia sille nälkäiselle, jos joku kertoo sille, joku luotettava taho kertoo sille tällä tavalla. Me voidaan oppia ja voidaan tulla tietämään asioita vaan toisten todistuksen perusteella. Ja Mary voi myös ymmärtää tällaisten kuulopuheiden perusteella, että nälällä on huonoja seurauksia, kuten esimerkiksi se, että se häiritsee keskittymistä ja monenlaista toimintaa. Mutta mitä tapahtuu, kun Mary ensimmäistä kertaa itse näkee nälkää? Minusta on aika luontevaa ajatella, että se oppii jotain, tässä tapahtuu jonkinlaista episteemistä edistystä. Ei vaan siinä suhteessa, että se tietää, että nyt mä tiedän, miltä nälkä tuntuu, vaan se oppii myös jotain sitä, että minkä takia se on huono asia. Voi niin kuin mielekkäästi sanoa, että nyt tajuan, minkä takia nälkä on niin paha juttu, tai ylipäänsä joku kärsimys. Ja kenties samaan tapaan niin kuin me voidaan ymmärtää, että minkä takia kärsimyksen aiheuttaminen jollekin on paha asia, vain silloin, jos me osataan asettautua sen uhrin asemaan ja niin kuin tuntea empatiaa sitä kohtaa. Okay. No, vaikka mä sympatisoinkin sentimentalismia noin yleensä, niin mä en tässä esityksessä oleta, että mikään näistä erityistä malleista on totta. Mutta vielä tämän osuuden lopuksi selkiyttääkseni tämän moraalisen toimijuuden merkitystä, niin mä vertaan tässä kahdenlaisia toimijoita. Kahta erilaista oikein tekijää nimenomaan. Eli ensimmäinen voi olla vaikka psykopaatti, joka kirjaimellisesti ei kykene ymmärtämään moraalin pointtia sen psykologisten rajoitteiden takia. Tällainenkin henkilö voi kuitenkin periaatteessa oppia, mitkä sosiaalisesti välitetyt säännöt ovat moraalisia. Esimerkiksi minkälaisia asioita yleensä paheksutaan. Ja voi tulla myös siihen tulokseen, että on hänen oma etunsa mukaista noudattaa niitä sääntöjä, koska muuten tulee jonkinnäköinen sanktio. Luettua Hobbesia voi myös haluta, että kaikki muut noudattaa tällaisia sääntöjä, kun sitten on kaikenlaisia ei-moraalisia hyötyjä, että pelataan yhteen. Eli jos tällaiselle henkilölle satutaan opettamaan juuri oikeat moraaliset säännöt, niin se saattaa olla luotettava oikein tekijä. Mutta kuitenkin väitän, että tämä silti eroaa sellaista toimijasta, joka hyväksyy samat säännöt siksi, että ymmärtää niiden jujun, esimerkiksi tällaisen hallitun empatian kautta tai sitten intuitiolla tai järjenkäytöllä. Ja tämä ero näkyy edellä jo mainittujen tällaisten osaamisen soveltaa poikkeustilanteisiin tai kyvyn perustella lisäksi, niin sellaisessa erilaisessa todenvastaisessa tilanteessa. Eli tällainen moraalisti kompetentti, täysvaltainen moraalinen toimija, niin voi olla takuuvarma oikein tekijä, eli robusti oikein tekijä. Eli myös niissä tilanteissa, joissa olisi opetettu toisella tavalla, tai jossa toiset tekisi toisin, tai jossa yleinen motivaatiotila olisi toinen, niin tällainen täysivaltainen oikein tekijä tekisi edelleen oikein. Okei, no niin. Siirrytään sitten seuraavaksi tähän kysymykseen keinotekoisista moraalista toimijoista. Eli kuten Pekka mainitsi tuossa edellisessä sessiossa, niin peruskaava tässä debatissa on sellainen, että tällaiset pessimistit argumentoivat, että moraalisella toimijalla on joku tietty välttämätön edellytys, joka puuttuu tai kenties tulee välttämättä puuttumaan tällaiselta keinotekoiselta toimijoilta. Ja optimistit taas esittää evidenssiä joko tätä vastaan, että tämä edellytys puuttuu, tai sitten hylkää sen, että se on ylipäänsä moraalisen toimijuuden edellytys.
Mä jätän tässä syrjään tällaiset yleisemmät haasteet, jotka liittyy siihen, että onko ylipäänsä mahdollista rakentaa tällaisia intentionaalisia, aidosti päämääriä asettavia ja tavoittelevia toimijoita. Niistä onkin täällä jo puhuttu ihan hyvin tässä kokouksessa aikaisemmin. Ja mä keskityn näihin nimenomaan moraalista toimijuutta vastaan esitettyihin argumentteihin. Ja ensimmäinen tällainen argumentti vetoaa vapaaseen tahtoon. Jotain tämän tyyppistä tuli jo aikaisemminkin esille. Eli ensimmäinen premissi on se, että jos joku S on täysivaltainen moraalinen toimija, S on moraalisesti vastuussa teoistaan. Toinen premissi on, että moraalinen vastuu edellyttää vapaata tahtoa. Keinotekoisella toimijalla ei ole vapaata tahtoa, joten ne ei ole moraalisesti vastuussa, eikä sitten täysivaltaisia moraalisia toimijoita. Mä en käytä tämän argumentin tarkasteluun nyt tässä kovin paljon aikaa, vaikka se toki herättää isoja kysymyksiä sekä ihmisistä että koneista. Ainakin osa niistä voi kiertää sillä, jos kiistetään tuo premissi kakkonen, se, että moraalinen vastuu edellyttää vapaata tahtoa. Ja tämä on itse asiassa suhteellisen suosittu kanta tässä vapaan tahdon tai moraalisen vastuun debatissa tällä hetkellä. Tällaiset niin sanottu semikompatibilistit, niin kuin John Martin Fisher sanoi, että no, ehkä voisi sanoa, että ne on agnostisia vapaan tahdon suhteen. Ja että ehkä meillä ei ole sellaista, mutta me voidaan silti olla moraalisesti vastuussa. Silloin kun meidän teot voidaan aidosti lukea meille itsellemme, noin karkeasti sanottuna. Mutta mä en tosiaan mene siihen debattiin tässä sen enempää. Sano vähän enemmän tästä toisesta argumentista, joka tosiaan Pekka täälläkin esitti tänään. Tämä on metafyysisesti vaatimattomampi argumentti, että tässä ei tehdä niin vahvoja oletuksia moraalista toimijuudesta. Eli tässä ensimmäinen premissi on sama kuin edellisessä. Toinen premissi on se, että moraalinen vastuu teoista edellyttää autonomian kanssa yhteensopivaa historiaa. Ja kolmas premissi on, että keinotekoisella toimijalla ei ole autonomian kanssa yhteensopivaa historiaa, koska ne on esiohjelmoitu toimimaan tai oppimaan tietyllä tavalla. Ja sen takia ne ei ole moraalisti vastuussa teosta ja siten ei myöskään täysivaltaisia moraalisia toimijoita. Eli tässä lähtökohta on, että autonomia ei riitä se, että esimerkiksi halutaan tehdä sellaisia asioita, joita me arvostetaan tai joita me halutaan haluta. On toki mahdollista, että meidän arvot tai korkeamman asteen halut on seurausta jonkinlaisesta tietoisesta manipulaatiosta. Ja Patrick Hugh ja sitten Raul Hakli ja Pekka Mäkelä on eri tavoin esittäneet, että tällainen esiohjelmointi vastaa tästä vastuun näkökulmasta tällaista manipulaatiota. Eli kuten Raul ja Pekka sanoo mun käännöksenä, robotit eivät voi olla moraalisesti vastuullisia, koska toiset toimijat ovat suunnitelleet ja ohjelmoineet niille sellaisen luonteen, kuin niillä on luonteen siinä lainausmerkeissä. Al Mealy, johon he tässä nojaavat, korostaa ihmisen tapauksessa, että tässä on olennaista myös se, että tällaiset manipuloidut tai esiohjelmoidut arvot on käytännöllisesti lukkoon lyötyjä. Eli toimijat ei kykene niin kuin rationaalisesti ja vapaaehtoisesti muuttamaan niitä, koska tämä edellyttäisi jonkinlaista pääsyä niiden ulkopuolelle tai jotain muuta vastaavaa. No, mun mielestä tämä on lupaava argumentti kyllä, mutta ei itsessään vielä ihan ratkaiseva. Eli sellaiset, jotka puolustaa täysivaltaista toimijuutta tällaisia, joko tätä vapaan tahdon argumenttia tai tätä edellistä vastaan, niin usein sanoo, että jos täysivaltainen toimijuus vaatii jotain vapaata tahtoa tai täyttä itsenäisyyttä, niin ihmisetkään ei ole täysivaltaisia moraalisia toimijoita. Miksi Jaakko sanoi jotain tämän suuntaista tuossa edellisessä keskustelussa. Se on tietysti vaarana, että ei pidä asettaa koneille tai keinotekoisille toimijoille sellaisia ehtoja, joita ihmisetkään ei täytä, jos ei haluta olla täysiä skeptikkoja. Ja mä en luule, siis mun mielestä Raul ja Pekka ei sorru tähän kyllä. Toinen kysymys on se, että Raul ja Pekka myöntää tai on valmiita olettamaan, että tällaiset niin kuin synkroniset, niin kuin tietyssä ajanhetkessä olevat tai vaadittavat moraaliset kyvyt voitaisiin toteuttaa keinotekoisesti. Ja mun mielestä, jos me pystyttäisiin aidosti tekemään näin,
niin sitten mä en näe mitään syytä sille, että minkä takia tällaiset keinotekoiset toimijat ei voisi päästä eroon esiohjelmoidusta arvostuksista samassa määrin kuin myös luonnolliset moraaliset toimijat, jotka kykenevät kenties muuttamaan asenteita esimerkiksi erirotuisia ihmisiä kohtaan henkilökohtaisen kanssakäymisen perusteella ja niin poispäin. Sen takia, että tavalla tai toisella ne kykenee tunnistamaan niitä aitoja moraalisia perusteita riippumatta siitä, millä tavalla ne on alun perin opetettu. Tällaiselle keinotekoiselle toimijalle annettu sysäys oikeaan tai väärään suuntaan on mun nähdäkseni yhteensopivan moraalisen vastuun kanssa samasta syystä kuin lapsen moraalinen opettaminen on yhteensopivaa moraalisen vastuun kanssa. Siis sillä oletuksella, että me pystytään todellakin toteuttamaan nämä muut vaaditut moraaliset kyvyt. Mutta onko se sitten realistinen oletus? No, ehkä ei. Ja yksi syy siitä, minkä takia mä puhuin niin paljon tästä moraalista ymmärryksestä. Ja mun mielestä ne ehkä parhaat argumentit keinotekoista, täysvaltaista keinotekoista toimijuutta vastaan niin lähtee just siitä, että täysvaltainen toimijuus vaatii moraalista ymmärrystä, ei pelkästään tietoa tai sitä, että tehdään oikein tai vastaavaa. Ja se puolestaan edellyttää sitten, riippuen siitä, mikä käsitys me hyväksytään, tämä filosofinen käsitys siitä moraalisen ymmärryksen luonteesta, se edellyttää esimerkiksi hallittuja tunteita tai arvostelukykyä, ja jota keinotekoisella toimilla ei ole tai ei ole näköpiirissä, että niille sellaista kehitettäisiin. No, tähän voidaan ja tullaan palaamaan. Elikkä lyhyesti taas siis se sentimentalisti sanoo, että ymmärtääkseen sen moraalin jujun, niin täytyy kyetä empatiaa ja tunteiden hallintaa jotenkin laajemmasta perspektiivistä. Tällaisesta ymmärryksestä ollaan toistaiseksi varsin kaukana. Yksi syys olla skeptinen sen suhteen, että tällaiseen edes päästäisiin, on se, että vaikuttaa siltä, ja joku tekoälypää voi korjata, jos on tässä väärässä, että tällaisessa niin keinotekoisten tunteiden tuottamisessa ei olla edistytty lainkaan samaan aikaan, kun on otettu valtavia askeleita eteenpäin niin monilla muilla tekoälyn kehittämisen osa-alueilla. Tämä vähän viittaisi siihen, että ehkä on jotain periaatteellisia syitä siihen, minkä takia näillä nykyisen kaltaisilla menetelmillä ei edes päästäkään eteenpäin. Palaan vielä kohta tähän asiaan. Joku voisi ajatella, että tällainen rationalistinen malli antaa enemmän sitä toiveikkuuteen. Tämä on skeptinen tämänkin suhteen. Kuten kaikki Kantin tai kantilaisten argumentteihin perehtyneet tietää, kyse ei ole mistään suoraviivasta loogisesta päättelystä, vaan tällaisen maksimien yleispätevyyden koetteleminen vaatii tällaista kokonaisvaltaista arvostelukykyä ja jättää sijaa tulkinnalle ja kiistelylle. Esimerkiksi Derek Parfit vetoaa vaikutusvaltaisessa kantilaisen näkemyksen uudelleenmuotoilussaan jatkuvasti arvostelmiin perusteista ja niiden vahvuudesta, yrittämättäkään johtaa niitä mistään muodollisista ehdoista. Tämä tuo rationalismin lähemmäksi intuitionismia, joka ei myöskään tarjoa mitään menetelmää tällaisten itsestäänselvien synteettisten totuuksien tunnistamiseksi, vaan vetoaa jonkinlaiseen kokonaisvaltaiseen arvostelukykyyn tai joskus hyveelliseen näkemiseen, niin kuin sanotaan, jolle ei voi antaa mitään kuvailevia kriteerejä. No, tätä tiettyä epämääräistä voitaisiin pitää ongelmana näille filosofisille näkemyksille, mutta ainakin se viittaa siihen, että tällainen moraalinen kompetenssi vaatii juuri sellaista arvostelukykyä, jonka toteuttaminen vähemmänkin vaativien kysymysten kohdalla on osoittautunut erityisen vaikeaksi tällaiselle keinotekoiselle järjestelmille, vaikka etettä syrjään tällaista affektiivisuuteen liittyvät haasteet. Okei. Eli olen tähän mennessä puhunut täysvaltaisen moraalisen toimijuuden keinotekoisen toteuttamiseen liittyvistä ongelmista, mutta entä tällainen niin minimaalisemmin ymmärretty toimijuus? Mahtaisiko sellainen olla mahdollinen? Mä keskityn tässä vain yhteen argumenttiin ja lähtee siitä, että moraalinen toimijuus vaatii kykyä kohdella joitakin perusteita moraalisina. Se taas edellyttää sitä, niin kuin mä sanoin, että me välitetään siitä, tehdäänkö oikein vai väärin. Ja tässä kolmas premissi on se, että välittäminen edellyttää sitä, että me tunnetaan jotain. Se edellyttää tällaista kokemustietoisuutta tai fenomenaalista tietoisuutta, niin kuin joskus sanotaan. Ja seuraava väite on se, että tämä on se, mikä puuttuu keinotekoisilta toimijoilta ja kenties. Ja nämä argumentit voi ylipäänsä esittää niin eri vahvuusina. Voi sanoa, että tällä hetkellä puuttuu
se puuttuu niin kuin horisontissa olevilta toimijoilta, tai sitten, että se puuttuu ihan periaatteellisesti. Mä en itse halua sitoutua kovin vahvasti niin kuin mihinkään näistä tietyistä malleista. Keskitytään tai aloitetaan tässä nyt tästä kolmannesta premissistä, että se välittäminen edellyttää sitä, että tunnetaan jotain tällaista fenomenaalista tietoisuutta. Jotkut on nimittäin valmiita kiistämään sen. Wendell Wallach ja Colin Allen kirjassaan Moral Machines argumentoi, että tällainen funktionaalinen samankaltaisuus riittää, ei tarvita fenomenaalista tietoisuutta. Eli jotkut filosofit pitävät kiinni siitä, että fenomenaalinen tietoisuus vaatii jotain funktionaalisen samankaltaisuuden ylittävää, eikä tietokoneiden onnistuminen inhimilliseen tietoisuuteen liittyvien tehtävien suorittamisessa tule ikinä tyydyttämään heitä. Mutta tämä käsitys tietoisuudesta asiana, joka ei mitenkään vaikuta havaittavaan käyttäytymiseen, on irrelevantti keinotekoisten moraalisen toimien kehittämisen kannalta. Vain funktionaalisella samankaltaisella voi olla väliä keinotekoisten moraalisten toimijoiden suunnittelemiselle ja heidän oma korostuksensa. Tämä tietysti herättää kysymyksen siitä, että voidaanko toteuttaa tällainen funktionaalisesti samankaltainen tietoisuus kuin ihmisellä. Mä en nyt tässä mene tähän sen tarkemmin osittain sen takia, että mä en itsekään sitä kunnolla ymmärrä. On esitetty ja on pyritty tällaisen kehittämiseen ja myöskin tehty erilaisia malleja. Jotkut, esimerkiksi tämä Pentti Haikonen väittää jotenkin jossain määrin onnistuneensakin tällaisessa. Ehkä mainittakoon tässä tämä Owen Hollandin erottelu, joka on mun mielestä aika mielenkiintoinen, että keinotietoisuutta voidaan yrittää rakentaa kolmella eri menetelmällä. Joko tunnistamalla ja mallintamalla tietoisuuden osatekijät, tai sitten mallintamalla tietoisten olentojen aivot, tai sitten luomalla olosuhteet, joissa tietoisuus jotenkin kehittyy itsestään, niin kuin se on tosiasiassakin kehittynyt. Ja paljon mun ymmärtääkseni se työ on keskittynyt tähän näistä ensimmäisen siitä, että yritetään löytämään niin tietoisuuden funktiot, tällaiset niin kuin alifunktiot, mitä niin kuin tietoisilla olennoilla on, ja sitten toteuttamaan niitä ohjelmallisesti tai keinotekoisesti. Ja siihen liittyen täytyy tietysti tehdä erilaisia aika vahvoja oletuksia siitä, että mitä se tietoisuus tarkoittaa. Esimerkiksi tämä Bernard Barsin ajatus, että tietoisuus on joku tällainen globaali työtila, josta informaatio välittyy niin kuin systeemin kaikille aliprosesseille tai jotain sellaista, niin se on ollut tässä keskustelussa aika vaikutusvaltainen. No, tietysti ne kysymykset, mitä tässä nousee, niin liittyy, kun nostaa esiin tämän niin sanotun tietoisuuden vaikean ongelman, eli sen selittämisen, että kuinka fysikaaliset prosessit voi aiheuttaa tai toteuttaa asioiden subjektiivisen tunnun. Niin kauan kuin me ei tätä ymmärretä, niin sitten me ainakaan tätä puolta tietoisuudesta voida toteuttaa keinotekoisesti. Ja siihen liittyen tällainen pikainen argumentti tätä kokemustietoisuuden irrelevanssia vastaan, eli sitä väitettä vastaan, että me pystytään niin kuin keinotekoisesti tekemään tällainen funktionaalisesti samankaltainen systeemi, joka sitten riittäisi esimerkiksi moraalisten toimijoiden rakentamiseen. Eli voisi ehkä ajatella jotenkin, en tiedä onko tämä päättelyä parhaaseen selitykseen vai mitä. Ensimmäinen premissi tässä on se, että jos on mahdollista jäänteettä jäljitellä tietoisuutta funktionaalisesti ilman fenomenaalista tietoisuutta, fenomenaalinen tietoisuus on epifenomenaalista. Toinen premissi on se, että on hyvin epätodennäköistä, että fenomenaalinen tietoisuus on epifenomenaalista. Siis on hyvin epätodennäköistä, että tietoisuutta voi jäänteettä jäljitellä funktionaalisesti ilman tällaista kokemustietoisuutta. Ja yksi syy ainakin uskoa tähän toiseen premissiin juontaa evoluutiosta. Se on periaatteessa mahdollista, että kokemustietoisuus on luonnonvalinnan sivutuote, mutta sellaiseksi se vaikuttaa vaativan varsin monimutkaista arkkitehtuuria. Luetaan paljon todennäköisempää, että sillä on joku adaptiivinen rooli, mikä taas edellyttää, että sillä on toiminnallinen rooli, eli se, että se ei ole epifenomenaalista. Olisi melkoinen ihme, että meillä on kokemustietoisuus, jos sillä ei olisi jotain tärkeää funktionaalista roolia. Kenties liittyy johonkin sellaiseen, mitä Searle kutsuu alkuperäiseksi intentionaalisuudeksi tai jotain sellaista. Okay. No, tähän voi tietysti
edelleen vastata sanomalla, että no, yleisesti ottaen funktioita voi toteuttaa eri tavoilla. Wallach ja Allen itse sanoo, vaikka ne ei tällaista argumenttia sinänsä käsittele, niin huomaatte, että no, Deep Blue shakkikone voitti Kasparovin pelaavalla aivan eri periaatteilla. Että miksei näiden tunteiden moraalista funktiota voisi myöskin korvata. No, ehkä sen, mun kanta siihen on se, että se voisi korvata, jos se olisi vain välineellinen funktio. Mutta siinä määrin, kun tunteet osaltaan konstituoivat sitä, että me välitetään, ja välitetään esimerkiksi siitä, että tehdäänkö me oikein tai väärin, niin silloin mä en näe, että millä tavalla sitä voisi korvata. Silloin jää ainakin vaihtoehdoksi se, että luodaan keinotekoisia tunteita. Ja mielenkiintoista kyllä, erityisesti filosofit, jotka ponnistavat tällaisesta niin sanotusta 4E-mielenfilosofiasta, josta eilen Pii ja Valtteri puhuvat, niin on argumentoinut, että tällainen on periaatteessa mahdotonta, että sen takia, että tällainen niin kuin kokemustietoisuus on tällaisten itseorganisoituvien organismien emergentti ominaisuus. Se liittyy olennaisesti tällaiseen biologisuuteen, ja sen takia sitä ei voisi niin kuin toteuttaa keinotekoisesti. Se on sellainen tieteenala esimerkiksi kuin affektiivinen tietojenkäsittelytiede, mutta esimerkiksi siinä ei pyritä siinä, että luotaisiin koneita, joilla on tunteita, vaan siinä, että tunnistetaan tunteita ja jäljitellään niiden ilmaisua niin, että koneet voi vuorovaikuttaa ihmisten kanssa luontevammin. Joo. No, mä tarvitsen hypätä yli tästä seuraavasta. Siis on hyvin, hyvin nopeasti, siis on, jotkut on sitten pyrkinyt vastaamaan näihin haasteisiin laskemalla rimaa toimijuudelle ja sanomalla, että no, ehkä me ei voida rakentaa tuollaisia moraalisia toimijoita, mutta oikeastaan tämä niin kuin toimijuuden käsite venyy ja paukkuu sillä tavalla, että me voidaan niin kuin puhua mielekkäästi toimijoista ja moraalista toimijoista, jotka ei täytä näitä edellä mainittuja kriteerejä. Ja että meidän, niin kuin, vaikka me ei voida vastuullistaa niin kuin esimerkiksi rangaista tai paheksua tai moittia tällaisia keinotekoisia toimijoita, niin voidaan pitää niitä tilivelvollisina. Esimerkiksi sillä tavalla, että niin kuin muutetaan tai korjataan tai puretaan niitä. Mutta no, periaatteessa mun ongelma tämän kanssa on se, että tässä vaan tällainen puhetapa vaan sekoittaa asioita. Että niin kuin me voidaan huoltaa joku systeemi ilman, että ja todeta, että niin kuin toi järjestelmä on se, joka on kausaalisesti vastuussa jostain, sitä pitää muuttaa, ilman että me ruvetaan sanomaan, että se on moraalisesti vastuussa tai se on jonkinlainen moraalinen toimija. Moraalisen toimijuuteen kun ei riitä vaan se, että sen järjestelmän toimilla on jotenkin moraalisesti relevantteja seurauksia. Okei, no vielä hieman tuota viimeisestä asiasta, eli keinotekoisista oikein tekijöistä. Tämä on se syy, minkä takia mä halusin painottaa sitä, että on sekä moraalisia toimijoita että oikein tekijöitä. Eli vaikka on niin, että hyvä moraalinen toimija on takuuvarmempi kuin pelkkä oikein tekijä, niin me päästäisiin jo varsin pitkälle, jos me pystyttäisiin luomaan tällaisia luotettavia keinotekoisia oikein tekijöitä. Kuitenkin tärkeintä on se, että koneet toimii oikealla tavalla tai sellaisella tavalla, joka olisi oikea, jos joku moraalinen toimija tekisi sen teon. Ja jälkimmäistä täsmennystä tarvitaan sen takia, että ei ole kiistatonta, että voidaanko ylipäänsä mielekkäästi sanoa, että ei-moraalisten toimijoiden pitää tehdä mitään. Monet moraaliteoriat liittää pitämisen tällaiseen tilivelvollisuuteen silloin, jos ei ole anteeksiantoperustetta. Tämä ei ole selvää, että miten tästä pitäisi ajatella. Mielestäni vaikuttaa täysin mielekkältä sanoa, että sellainen psykopaatti, joka ei kykene erottamaan oikeaa väärästä, voi kuitenkin tehdä oikeita tai vääriä tekoja. Mun keskeinen normatiivinen väite tässä näin on tämä, mitä kutsun tässä vastuuperiaatteeksi. Eli jos tekoälyn järjestelmän käytöstä voi aiheutua merkittävää haittaa jollekin moraalisille subjekteille, eli sellaiselle, jolla on moraalisia oikeuksia, sen valmistajilla ja käyttäjillä on velvollisuus huolehtia siitä, että ne on oikein tekijöitä. Ja tietysti mahdollisimman luotettavia oikein tekijöitä. Jos ne hyväksytään noin aikaisemmin esitetyt keinotekoisen toimijuuden vastaiset argumentit, niin tällaiset
itseohjautuvat ja tietoteknisessä mielessä autonomiset järjestelmät on edelleen olennaisesti välineitä tai työkaluja. Siinä on ihan sama, että jos mä aiheutan toiselle vahinkoa niin kuin vaikka varomattomalla sahaamisella tai karanneella rumballa tai seonella älyautolla, niin mä joka tapauksessa mä oon se, joka tekee niille vääryyttä. Tai jos mä en ole kouluttanut koiraani kunnolla tai pidä sitä liässä sillä seurauksella, että se puree sua, niin mä oon siinä moraalisesti moitittava. Eli mun tehtäväni on huolehtia siitä, että mun koirani on vähintään tällainen ersatz oikein tekijä. Ja sama koskee myös sitä robottia. Ja se on tietysti komplikaatioita sen takia, että kausallinen vastuu robotin toiminnasta jakautuu eri tahoille, niin kuin niille ohjelmoijille, valmistajille ja muille, eikä pelkästään käyttäjälle. Mutta mä jätän tämän kysymyksen viisaammille kollektiivisen vastuun tutkijoille. Yksi huomioarvoinen seikka tässä on se, että jos mä toteutan velvollisuuteni ja rakennan tällaisen keinotekoisen oikeintekijän, ja tietysti jollakin tietyllä rajoitetulla alueella, millä se ylipäänsä toimii, niin silloin se keinotekoinen oikeintekijä läpäisee tällaisen moraalisen Turingin testin. Erityisesti sellaisen vertailevan versio, jossa verrataan niin kuin esimerkiksi robotin arvioita jostain tilanteesta ihmisen vastaavaa tilannetta koskeviin arvostelmiin. Eli jos se tekoäly on vähintään yhtä hyvä tässä tehtävässä kuin ihminen, niin silloin se läpäisee tämän testin. Ja tämä kertoo siitä, että tässäkin tapauksessa tällainen moraalinen Turingin testi ei kerro varsinaisesti moraalista toimijuudesta, vaan pelkästään oikein tekijyydestä. No miten niitä voitaisiin sitten rakentaa? Se on viimeinen asia, mistä mä haluan puhua. Yksi houkutteleva ajatus tässä näin on se, että no, eikö me voitaisiin hyödyntää näiden syvää oppivien algoritmien kykyä löytää datasta säännönmukaisuuksia. Ja mukaan lukee sellaisiakin, joita ihmiset ei syystä tätä toisesta sieltä löydä. Viimeaikaisesti kilpaileviin algoritmeihin perustuvat tekniikat on osoittaneet, että tekoäly kykenee luomaan myös uskottavia variaatioita ja jatkamaan niitä säännönmukaisuuksia tavalla, jota me ei pystytä erottamaan niin kuin oikeasta. Mä en edes tiennyt, kun mä poimin tähän tämän kuvan ja esimerkin, että meillä oli eilen täällä paneelissa yksi niistä tämän algoritmin pääkehittäjistä, Jaakko Lehtinen, mutta tässä on yksi niiden tuottama keinotekoinen julkis siis tässä kuvassa. Eli ei aito ihminen, vaan niin kuin tällaisen kilpailevien hermoverkkojen tuottama jäljitelmä. Eli voisi ajatella niin, että sopivalla datalla ruokittu kone voi oppia itse, mikä on oikein tai väärin. No ongelma tässä on se, että mitä dataa me voidaan sitten käyttää. Ei tietenkään informaatiota siitä, että mitä ihmiset tosiasiassa tekee, koska me usein toimitaan moraalittomasti. Eikä moraaliperiaatteet, joita me pyritään tässä rakentamaan, ne ei ole kuvailevia. Me ei saada oikein tekijää aikaa sillä, että me niin kuin saadaan se toimimaan samalla tavalla kuin ihmiset keskimäärin esimerkiksi. Ja tietysti toivon mukaan niin kuin se on keskimäärin oikein tekijä, jos se sen oppii. Mutta ei välttämättä niinkään. Sekä ei kelpaa tietääkseen, että mitä me pidetään oikeana tai vääränä, koska me ollaan erehtyväisiä ja me ollaan erimielisiä. On niin kuin haastava löytää se oikea data, millä sitä konetta voi opettaa. Joku voisi tietysti sanoa tässä näin, että no, mutta kyllähän me tehdään moraalisia toimijoita esimerkiksi lapsista, me opetetaan niille just sillä tavalla, tai lapset oppii katsomalla, mitä muut tekee ja mitä niille sanotaan, että mitkä asiat on oikeita tai väärin. Ja tässä taas palataan siihen kysymykseen, että jos meillä on ne sellaiset kyvyt, joita moraalinen ymmärrys vaatii, niin silloin se kun meidän kypsät käsitykset ei perustu vaan siihen, mitä meillä on syötetty ikään kuin datana, vaan että me niin kuin pystytään jossain määrin ylittämään, se voidaan niin kuin arvioida itsenäisesti sitä dataa tavalla tai toisella. Esimerkiksi sen takia, että me tunnistetaan itsestäänselviä totuuksia, vaikka meille ei kukaan kertoisi niitä, tai me kyetään tekemään niin. Okei. Toinen vaihtoehto on se, että sisäänrakennetaan siihen järjestelmään jotain moraalisia periaatteita, niin kuin Isaac Asimovin kuuluisat robotiikan lait tai
Roland Akinin ilmeisesti jossain määrin jopa toteuttama tällainen moraalinen ydin autonomisille asejärjestelmille. Ja tällainen ajatus ei välttämättä tarkoita paluuta sellaiseen vanhakantaiseen sääntöpohjaiseen tekoälyyn. Ajatus on pikemminkin se, että tällaisiin vaikka syväoppiviin järjestelmiin rakennetaan sen syötteen ja toiminnan väliin. Ja Arkinin kielellä tällainen pullonkaula, jota tällaiset epäeettiset toimintasuunnitelmat tai ehdotukset, mitä se generoi, niin ei läpäise. Jätän nämä tekniseen toteutukseen liittyvät seikat taas toisille. Mutta mitkä periaatteet tällaiselle keinotekoiselle toimijalle sitten pitäisi ohjelmoida? Jotkut ovat ehdottaneet, että esimerkiksi itseohjautuvien autojen toimintaa vaaratilanteessa säätelevät säädöt voisi jättää yksittäisten käyttäjien valittaviksi. Tämä on huono ehdotus sitä vastaus siihen, että pitääkö auton vaaratilanteessa suojella sitä kuskia vai sivullisia. Esimerkiksi ei voi jättää sille käyttäjälle sen preferenssillä, ei ole sellaista moraalista auktoriteettia. Siinä ei voi myöskään ohjelmoida jotain periaatteita, jotka on yleisesti hyväksyttyjä noin sellaisenaan, koska taas kerran ne voi olla väärässä, niistä on kiistaa ja niin poispäin. Ja jos joku kiistelee, niin sitten se on tietenkin filosofit. Filosofit on jyrkästi eri mieltä siitä monesti, mitä on oikein tai väärin tehdä missäkin tilanteessa. Ja luulen, että ainut mielekäs lähtökohta oikeastaan on se, että pyritään ohjelmoimaan siihen oikeita periaatteita parhaan oman käsityksensä mukaan. Se tarkoittaa sitä, että jos siinä epäonnistuu, jos ohjelmoi sille väärät periaatteet, niin no, silloin on väärässä. Ei ole toteuttanut sitä omaa velvollisuutta. Ja silloin on vastuussa myös siitä. Tämä on yksi syy siihen, minkä takia sitä vastuuta ei voi päätä. Mutta entä jos ei ole kaiken pohdinnan ja järkelyn jälkeenkään varma, että mitä se moraali oikein vaatii? Jos joutuu ohjelmoimaan moraalisen epävarmuuden vallassa sille järjestelmällä jotain periaatteita. Tämä on sellainen debatti, joka on noussut ihan viimeisen 10 vuoden aikana muista syistä moraalifilosofian sisällä. Mitä tällaisessa tilanteessa pitäisi tehdä? Yksi esimerkki, mitä tässä on käytetty, on sellainen, että joku voi olla vaikka 90% varma siitä, että lihansyönti on ok, mutta 10% kuitenkin vakuuttunut siitä, että se ei ole ok. Ja jos se ei ole ok, niin silloin se on todella paha asia, että syö lihaa. Ja silloin nousi kysymys, että no mitä tässä nyt sitten pitäisi tehdä, jos on tällaiset niin kuin, moraalisen varmuuden asteet jollakin toimijalla. Yksi vaihtoehto on sanoa, että no, toimi sen mukaan, mistä olet varma. Kuitenkin 90% varma siitä, että lihansyönti on ok, joten ei kun vaan syö vaan lihaa. Mutta toiset sanoivat tähän, että ei, tähän on vain pöyristyttävä. Että tässä kuitenkin, tämä tarkoittaa sitä, että tässä otettaisiin tällainen valtava moraalinen riski, koska kuitenkin 10% on kuitenkin suhteellisen iso prosentti. Että otetaan riski, että tehdään jotakin aivan uskomattoman väärää. Jos ajattelee vaikka niin, että kun eläimillä on ihmisten kanssa yhtäläiset oikeudet, tämä on niin kuin yhtä paha asia kuin se, että syötäisiin ihmisten lihaa, että syödään eläinten lihaa. Ja ihmiset on kannattanut sellaista ajatusta, että meidän pitäisi maksimoida moraalista odotusarvoa tällaisessa tilanteessa, joka voidaan laskea sillä, että niin kuin samaan tapaan mitä rationaalisen valinnan teoriassa ylipäänsä, että tarvitaan niin kuin meidän omat vakuuttuneisuuden asteet ja sitten kerrotaan niin kuin hyödyt eri teorioiden valossa ja sitten saadaan niin kuin tällaiset vertailuluvut näille eri vaihtoehdolle. Tässä nimenomaisessa tapauksessa näillä luvuilla, mitä mä syötin tähän näin, niin saisi sellaisen, että no, täytyy ryhtyä kasvissyöjäksi. Okay. No, idea, jota mietin tuossa, joka mulle tuli tänä aamuna herätessäni, oli se, että ehkä tässä tulee niin kuin mielenkiintoisella tavalla niin ohjelmoinnin ja oman toiminnan välinen ero. Että jos mä itse, niin kuin, mun täytyy päättää, että syönkö mä kasviksia vai tai syönkö lihaa vai en. Eli mun on valittava, niin kuin, kun on yhteensopimattomia tekoja, niin mun on valittava jompikumpi niistä. Niin kuin, se on kyllä tai ei valinta. Mutta jos mä oon ohjelmoimassa jotain robotteja, niin mä voin ohjelmoida sen toimimaan mun vakuuttuneisuusastettani vastaavalla todennäköisyydellä tietyllä tavoilla. Eli hyvin yksinkertaisena esimerkkinä, jos mä oon 80% varma siitä, että kanto on oikeassa ja 20% varma siitä, että milloin on oikeassa,
niin mä voin periaatteessa ohjelmoida sen robotin toimimaan niin, että 80% todennäköisyydellä se tekee sen kantilaisen, toimii sen mukaan ja 80% todennäköisyydellä Millin teorian mukaan esimerkiksi. Ainakin tämä on niin kuin uusi mahdollisuus, tai sellainen mahdollisuus, joka vain näiden keinotekoisten toimijoiden kohdalla on olemassa, eikä luonnollisten toimijoiden kohdalla. Mutta ehkä se, mitä mä niin kuin viime kädessä suosittelisin tässä niin ratkaisuksi, on joku tällainen niin kuin osittain ohjattu itseoppiminen. Tämä onkin viimeinen kalvo. Eli siinä niin kuin lyödään lukkoon sille koneelle parhaan käsityksemme mukaan jotakin tiettyjä perusperiaatteita, niin kuin jotain jyrkkiä kieltä, että ei saa kiduttaa ihmisiä tai muuta vastaavaa. Ja myöskin koodataan sinne sisään, että tietyt seuraukset on huonoja ja tietyt on hyviä. Niistä pitää aina antaa plussaa, jos joku aiheuttaa jollekin vaikkapa onnellisuutta, näin onnellisuusprofessorina sanoi, siitä saa aina miinusta, jos se aiheuttaa kärsimystä jollekin. Okay. Sitten se voi olla niin kuin yhdenlainen niin kuin lähtökohta sille oppimiselle. Sen perusteella niin kuin se voi arvioida sitä niin kuin syötettä, jos se pystyy tunnistamaan tällaisia asioita siitä syötteestä. Toinen, mitä voisi ajatella, että keinotekoiset toimijat vois käyttää tässä hyväksi, on tämä niin sanottu massojen viisaus, jonka perusidean artikuloi jo Aristoteles aikanaan tietysti, koska kaikkihan löytyy jo Aristoteleelta. Eli Aristoteles sanoi, että meidän täytyy kaikessa tällaisessa filosofisessa pohdinnassa lähteä niin sanotusta endoksasta, tällaista valistuneista mielipiteistä. Eli niitä on mielipiteitä, jotka hyväksyvät kaikki, suurin osa tai viisaat, tai viisaiden joukossa kaikki, tai suurin osa heistä, tai he, jotka ovat kaikkein huomattavimpia ja mainekkaimpia. Tässä on vähän sellainen niin kuin Googlen PageRank-tyyppinen algoritmi, että ne, joita pidetään kaikkein mainekkaimpina ja joita kaikkein mainekkaimmat pitää mainekkaimpina, niin niiden mielipiteellä on eniten painoa, kun päädytään tulokseen. Eli Aristoteleen tapauksessa Sokrates oli sellainen, jonka sanalla oli tosi paljon painoa. Ehkä Sokrateen mielipide riittää kumoamaan sen, että niin kuin yleisen mielipiteen jostain asiasta. Mutta periaatteessa senkin voi niin kuin laittaa tähän syötteeksi. Ja ehkä voidaan ohjelmoida se keinotekoinen toimija sillä tavalla, että se ottaa siis silloin ne tietyt fiksatut lähtökohdat, sen jälkeen se oppii sen perusteella, mitä palautetta saa siitä toiminnasta näiltä, erityisesti niiltä, joita arvostetaan kaikkein eniten tässä suhteessa, ja myöskin siitä, että mitä sen teoista seuraa näille niin kuin onnellisuudelle ja muille siihen kohdatuille asioille. Okei, eli yhteenvetona se, että se vaikuttaa, että on todennäköisesti mahdotonta näköpiirissä olevalla tekniikalla rakentaa keinotekoisia moraalisia toimijoita. Ennen kaikkea siksi, että tunteilla ja kokemustietoisuudella on olennainen rooli moraalisessa asennoitumisessa ja kenties ymmärryksessä, mutta meidän on kuitenkin yritettävä parhaamme mukaan rakentaa, opettaa ja käyttää tällaisia oikein tekijöitä. Kiitos. Kiitos.